Morjesta. Erojumesta.fi-sivustolta fysioterapeutti Kalle. Tänään on pikkusen erilainen video. Eli mä oon aika henkilökohtaisen tarinan, miten mun selkä kipeytyi tuossa viime vuoden joulukuusta ja miten mä hoilin sen mun selkäkipuepisodin. Eli koko tää tarina alkaa vuodesta 2021 ja muutama päiväinen jouluaattoa. Mä olin ihan normaalisti salilla. Tein ihan normaalin treenin, ei mitään normaalista poikkeavaa ja treeni kulki hyvin, olin täysin kivuton. Sitten siitä eteenpäin 24 tuntia, niin mä aloin tuntea illalla, että no nyt on vähän niin kuin jäykän tuntunen selkä, että on pikkusen epämukavan tuntena, mutta mä en niin kuin voinut sitä kivuksi vielä oikeastaan kokea. Siitä sitten ajoin kotiin päin, nukuin yön hyvin ja aamulla oli vähän jäykempi selkä. Mutta ei kumminkaan mitään niinku hälyttävää. No sit me lähdettiin viettää joulua sukulaisten luokse ja sitten se selkä kipeytyi siinä illan aikana enemmän ja enemmän. Ja kello 9 aikaa oli aika kivuliaan tuntusta jo, että jos nyt numeroarvosana 0-10 pitää antaa, niin mä sanoisin, että se olisi 5-10. Pystyin kävellä, pystyin liikkuu, mutta mä tunsin koko ajan kipua. Ajattiin sitten sen puolesta tuntia takas illalla kotiin ja nousin parkkipaikalla ylös autosta ja jalat menes lähtee alta ja oli aika haastavaa edes päästä kävelemään sitä 100 metrin matkaa tonne mun meidän kämppään. Ja voin sanoa, että siinä kohtaa kipu oli 8-10 eli sattu ihan suunnattoman paljon ja hyvät pystyin kävelemään, mun piti pitää pikku lepotaukoa siinä matkan varrella ja sitten totesin, että nyt on tilanne aika kivulias, että otetaan nyt vahvat kipulääkedropit tässä kohtaa ja selvitään yön yli kunnialla. Heräsin aamulla ja totesin, että kipu on vieläkin 8-10 ja sen päivän päätin, että no mulla on tänään sitten täys totaali lepopäivä, että en tee mitään, en lähde sukulaisten luo viettää joulua tai vastaavaa. Ja olin vaan kotona kovissa kipulääkkeissä ja kävelin eestakaisin kerrostaloasunnon 10 metriä eestakaisin, koitin pikkusen liikkoa saada rentoutettua sitä selkää. Tässä kohtaa mä tein ihan tämmöisen ammattilaisen tilannearvion ja mietin, että onko mulla mitään vakavia selkäkivun merkkejä. No mä totesin, että mulla ei ole mitään kuumeilua, mulla ei ole yleiskunnon tämmöistä selvää tippumista. Mulla ei tule jatkuvaa, kovaa, säteilevää kipua jalkaa, vaan se oli tosi paikallista kovaa kipua. Mulla ei ole mitään virtsan karkailu- tai pidätysongelmia. Ja sitten siinä totesi, että tämä nyt on vaan tämmöinen epäspesifi selkäkipuepisodi, mitä sattuu lähestulkoon kaikille suomalaisille joskus elämänsä aikana. Se oli ihan kauhean tuntunen, sattui ihan tosi paljon, en muista, että olisi mun ikinä ollut niin kipeä joku paikka. Ja sitten sen päivän olin vielä siinä kotona ja sitten siitä 2-3 seuraavaa päivää oli tosi kivulieta, kipu laski ehkä sinne 7-10, menee vähän päivät sekaisin ja tästä on kumminkin sen verran kauan aikaa. Mutta mun mielestä, mun muistin mukaan tammikuun puolella se selkä alkoi olla jo semmoinen siedettävä, että pystyin ihan pikkukävelylenkkejä tehdä ilman, että sattui aivan kauheasti. Jos oikein muistan, niin 3 viikkoa mun selkäkipu oli sen verran kipeä, että mä pystyin sanomaan, että siinä on ihan oikeata kipua ja 5-10 sille, että 0, että jos kipu on 10, niin kuin pahin kipu. Eli mulla oli 3 tai 4 viikkoa, mulla ei selkä sen verran kipeä, että se oli tosi epämukavaa istua, seistä, kävellä tai tehdä yhtään mitään. No siitä sitten se lähti ihan itsekseen sitten pikkuhiljaa helpottelemaan ja 3 kuukautta mulla oli yhteensä selkä epämukavan kipeä lähestulkoon päivittäin. Tähän myös vaikutti, että saattoi olla korona-aika ja oli keskitalvi. Mä en pystynyt tekemään harrastuksia, mistä mä tykkään, ja oli muutenkin vähän semmoinen alakuloinen fiilis tuossa selkäkivun takia. Eli aika monta tekijä sitten vaikutti loppujen lopuksi tuohon koko selkäkipuepisodiin. Eli tammihelmi maaliskuussa nyt eletään, ja siinä kohtaa huomasin, että no tää selkä alkaa olla siinä kunnossa, että ei voi sanoa, että on jatkuvaa kipua, mutta se oli semmoista on-off-kipuilua siitä eteenpäin. Ja seuraavat 3 kuukautta tästä eteenpäin mun selkä aina välillä kipeytyi, riippuen, että nukuinko huonosti, oliko kuinka stressaavaa töissä, oliko arjessa muuten millaista ja olinko pystynyt liikkumaan, mikä mieliala oli. Eli se teki tämmöistä niinku vuoristorataa, mitä selkäkipu nyt yleensä tekee. Se oli aina välillä kipeä,
Se oli välillä arantuntuna, välillä ei ollut yhtään mitään, sitten oli viikonjakso, ei tuntunut mitään, ja sitten seuraavalla viikolla yhtäkkiä se selkäkipu taas napsahti kunnolla päälle, ja totesi, että tämä on aivan kauhean tuntusta. Ihan niin kuin todella tylsää tämä elämä nyt tällä hetkellä. No, siitä sitten huhti, touko, kesäkuussa mä huomasin, että no tämä selkä nyt on koko ajan parempi ja parempi ja parempi, että mä pystyin liikkuun normaalisti, se vähän ärty, mutta mä tiesin, että siellä nyt mitään isompaa ei enää tässä kohtaa ole rikki, vaan että se on vaan ärtynyt ja se kipu on vähän sentraalisoitunut, eli mulla oli kivulle herkistymistä ja siinä kohtaa varmasti siellä taustalla ja se selkäkipu aina laukesi jonkinnäköistä ulkoisista muuttuista. Ja itse asiassa vasta tämän vuoden juhannuksena huomasin, että katsos vaan, että mulla ei ole nyt 3 viikkoa ollut selkä sen pahemmin kipeä, toisin sitä kummemmin huomioinut. Eli loppujen lopuksi koko tämä episodi kesti melkein 6 kuukautta. Et kipu oli aluksi ihan kauhea, tosi kova, se ahisti, se tuntui pelottavalta, se sattui. Koitin rauhoitella itteni, että mitään ei ole vakavaa, koska mikään näistä merkeistä ei kerro, että nyt olisi vakava selkäkipu kyseessä. Pärjäsin sitten kipulääkkeellä siinä ne alkupäivät ja pikkuhiljaa lähdin sitten kävelemään. Pikkuhiljaa lähdin tekemään kotona lihaskuntaharjoitteita ja sitten tämä Suomi alkoi avautua koronan jälkeen muutenkin vähän enemmän ja pääsin taas mun normiharrastuksien pariin, mikä nostikin mielialaa tosi mukavasti. Eli vastaus kysymykseen, että miten mä itse asiassa hoidin mun selkäkipua. Eli mä annoin ajan tehdä tehtävänsä, ihan vaan tilastollisesti katsoa, niin tämmöiset tosi pahat selkäkipuepisodit menee ajan kanssa itsekseen ohi ja vaan pieni osa niistä sitten kroonistuu pitkäaikaiseksi kivuksi. Mä liikuin kivun sallimissa rajoissa. Mä kävin aluksi ihan lyhyillä kävelylenkeillä ja sitten kun se selkä alkoi antaa myöden, mä aloin tehdä kotona kahvakuulalla ihan tosi kevyt lihaskuntaharjoitteluita. Mä kokeilin vähän mitä mun kroppa suostuu tekemään ja kivun mukaan sitten aina vaihtelin niitä harjoitteita mitä teen, mutta koitin päivittäin kumminkin edes tehdä jotain. Mä koitin löytää ilon niistä arjen jutuista, mitä nyt oli siinä kohtaa löydettävissä, kun oli maa jäässä ja ei pystynyt tehdä normijuttuja. Ja no, kevät eteni ja valo lisääntyi ja sekin varmasti auttoi mun mielialaa. Ja sitten kun pääsi taas normaalisti salille treenaan, niin se helpotti mun mielialaa tosi paljon. Ja sitten mä aloin tehdä ihan perinteisiä kyykkyjä, maastavetoja ja tämän tyyppisiä. Ja vaikka mun selkä oli kipeä, mä uskalsin käydä tekemään ihan rankkoja maastavetotreenejä, koska se ei pahentanut niitä kipujaksoja, vaan ne oli ihan muut asiat, mitkä sitä selän sitten kipeytti aina hetkellisesti. Eli tästä on, mitä opittavaa tästä mun kiputarinasta löytyy. Eli jos ei tule mitään noita edellä mainittuja vakavia oireita, eli niin kuin tuntopuutoksia, ihan järkyttävää pitkäkestosta jalkansa televää kipua, mitään ulosta ja virtsan karkaamisongelmia, yleiskunnon huononemista tai kuumetta, mikä yhdistyy selkäkipuun, niin sitten voi tai kannattaa pitää mieli rauhallisena. Tiedän, että se on ihan todella vaikeaa, kun sattuu paljon ahistaa ja ärsyttää, niin se on tosi vaikeaa, vaikka kuinka paljon koettaa itselleen todistaa ja sanoa, että mitään ei ole pahasti vielä. Elikkä itsensä rauhoittelu, liikkuminen, ja antaa ajan tehdä sitten tehtävänsä, niin se on tämä pitkään ratkaisu tämmöisiin selkäkipuihin. Tämähän ei kaikilla totta kai, ei pidä paikkaansa, mutta mun tilanteessa tämä toimii. Eli mä hoidin mun kivun ihan tämmöisillä nykysuosituksilla, miten tämmöistä akuuttia, kovaa selkäkipua kannattaa hoitaa, miten sen kanssa kannattaa edetä arjessa. Eli tämmöinen opettamainen video mun tästä selkäkivun tarinasta. Toivottavasti joku saa tästä mun yksin puhelusta jonkunnäköistä apua itselleen, ehkä oppii tulevaisuudessa, miten sen selkäkipuepisodin kanssa kannattaa toimia, mitä siinä kannattaa tehdä. Ja mehän ollaan kumminkin loppujen lopuksi yksilöitä ja eri ihmisillä eri asiat vaikuttaa. Me helposti ruvetaan miettimään semmoista yhtä selkeää on point ratkaisua, mikä helpottaisi kaikkiin niihin kipuihin. Ja mäkin vaikka tiedän tästä asiasta mielestäni paljon, mä koitin miettiä, että okei, tähän ei ole yhtä ainutta ratkaisua, tämä ei ole yhden venytyksen päässä tämä selkäkipu pois, vaan tämä on niin kuin monitahoinen ongelma, mikä vaatii aikaa ja
se menee sitten monierisyyden takia ohi ja monierisyyden takia se sitten taas pahenee se kipu. Niin ei kannata myöskään etsiä semmoista yhtä ratkaisua, mikä auttaisi kaikkeen. Joillekin auttaa se, että käy ulkona kävelemässä rauhassa lenkkejä, toinen leikkii koiran kanssa. Mä itse tykkään käydä salilla pelaa frisbeegolfia, ne mulla auttaa heittämään kaikki kipu, työ, stressiajatukset tuonne romukoppaan ja pystyy rauhoittumaan ja rentoutumaan luonnossa liikkumisesta ja olemisesta. Niin kannattaa löytää itselle ne omat mukavat harrastukset, mistä tykkää, mistä nauttii, mitkä kohottaa mielialaa. On se sitten vaikka puutarhan laittaminen, ihan mitä vaan. Eli löydä just sulle ne parhaat liikuntamuodot, mistä tykkäät. Ja liikunta ei tarvi olla just mitään rankkaa salitreeniä, se voi olla ihan vaikka kotitöiden tekemistä, pihan laittamista kuntoon. Yleensä asiat, missä sun kroppa liikkuu ja mistä sä nautit. Ne on parhaita tapoja lähteä hoitamaan sitä selkäkipua. Sillä tavalla myös se kipu ehkä saattaa unohtua ja pikkusen enemmän taka-alalle. Kommentoi tonne alas, että miltä tämä tarina kuulosti. Onko sulla ollut samanlaisia, samantyyppisiä selkäkipuepisodeja? Onko ne vielä päällä? Ootko miten itse pystynyt hoitamaan niitä? Ja ihan, että ootko saanut apua terveydenhuoltohenkilökunnalta ja millä tavalla se on autettu? Ootko saanut selkeät neuvoja? Onko ollut huonoja neuvoja? Tai millaisia kokemuksia selkäkivun hoidosta on? Tämähän on tämmöinen kuuma aihe, mikä puhututtaa ihmisiä ja katsoo näitä iltapäivä lähtien keskustelupalstoja, niin silloin monenmoista tarinaa, niin jos haluat, niin voit jakaa oman tarinan tuohon kommenttikenttään. Ja jos tykkäsit videosta, niin tykkää siitä. Ja sitten jos haluat saada hyviä kehonhuoltovinkkejä, ehkä tulevaisuudessa lisää opettavaisia videoita, niin tilaa meidän YouTube-kanava. Me nähdään sitten seuraavassa videossa. Kiitoksia, kun jaksoit katsoa ja moi moi!